Ateroskleroosi tarkoittaa siis jo latinaa ja tarkoittaa valtimon kovettumatautia. Jopa Puskan laitos nyt siis myöntää, että kolesteroli ei aiheuta valtimotautia. Ja tämähän on ollut semmoinen oppi, tämä kolesterolin syyttäminen valtimotaudista, joka on ollut vallalla yli 50 vuotta. Se lähti silloin 50-luvulla amerikkalaisen professori Ansel Keysin ideasta. Ansel Keys ei ollut lääkäri, vaan biokemisti. Ja hänen hyvä kaverinsa oli